kävin nappaa Jere kyytiin, tultiin nyt tänne työpaikalle ja mä pesen Hondan. Ja tosiaan täällä vähän kalustoa taas uutta, mitä tuli tällä viikolla. Eli siitä tuli Majestaa meille vaihdossa. Neliovista Skylle 350 GT, GS 350, siinä on gitaa taas jälleen kerran. GT Legacy ja Farkku GT Legacy. Siinä on kans makea Majestaa. Siinä on VR Limited Legacy. Ja lisää Legacya. Musta BB. Toinen musta BB tuli kans, mut sen mä tänään myin. Se tuli kans eilen siis tän kanssa. Sitten vähän uudempaa Legacya. Tää on kyllä pirun nätti. Sitten ois pesuvuoro. Nyt auto huuhtastui ja lankutetaan toi auto tosta pihalle. Leiriydyttiin Jeren kanssa tänne tällaisilla retkiakkaroilla tänne Rusalle, tien toiselle puolelle. Tultiin ottaa jotain klippiä täällä. Mut joo, tultiin ottaa jotain settiä täältä puolelta. Katsotaan, nähdäänkö me hienoja kiesejä. Siellä on joku.
Traveri on isompi kuin koko auto. Siis et usko, mitä mä oon saanut aikaiseksi. Mä oon saanut käännytettyä Inkaan pään siihen ajatukseen, että me tilattais sille Japanista auto, ja sen jälkeen, kun se auto olisi mahdollisesti tänne tullut, niin myydään toi Bemari. Siis mä en olisi ikinä usko, että mä saisin sen Bemarista JDM. Nyt näin on käynyt. Oi. Mut siis tää on siis tämmönen kaivettu asfaltti pois tosta, niin sen takia se otti noin pahasti. Mut siis yksi yksilö, minkä mä löysin, se on 77 000 vai 75 000 jompikumpi. Kahden päivän päästä tosiaan ois siihen huuto. Ja mä ajattelin, että metsataan siihen huolella, elikkä lyö niinku kunnolla siihen kiinni, että se auto varmasti jäis meille. Siinä oli huutokauppakäännöksessä kaksi pientä jälkeä niinku ulkopuolisesti, mikä on siis tosi hyvä. Ja siinä on tosiaan nelosgreidi arvosanana. Mutta mulla on helvetin hyvä fiilis, että me saatais taloon vielä kolmas JDM. Siis tosi makeet. Mä fiilaan ihan huolella. Mä ajattelin aluksi, että mä en liikaa innostu, koska Inka on tosi vaikeet saada sille ajatustasolle, että se ajais japskia. Mut se eilen mainitsi mulle, että toi oikeelta ajaminen ei oo enää mikään juttu. Niin siitä mä innostuin ja mä lähdin ehdottaa sille autoa. Mut katsotaan mitä tulee ja ihmetellään sitä sitten. Tuli just työpaikalle ja mä avaan ton läppärin ja katsoin, että onko toi huutokauppa päättynyt ja jäikö se auto meille? Toi on vielä huudettu. Katsotaas mitä se näyttää niinku minuuteissa. Japanin aika 15.34 huudetaan ja kello on tällä hetkellä siellä 14.19. Kyllä tässä menee vielä hetken aikaa. Mutta katsotaan tossa jonkun ajan päästä, että miltä näyttää. Niin kovasti toivois, että jäis nytte. Nyt on hyvä fiilis. Auto tosiaan voitettu huutokaupasta. Saadaan Inkalle ihan ensimmäinen JDM-auto. Mulla on ihan hito hyvä fiilis. Hetkä ihmeessä kommenttia alas, että mikä auto voisi olla kyseessä. Ja siinä on kriteereinä tosiaan, että nahkasisustaa, kattoluukkuu, vakionopeuden säärintä, penkin lämmittimet. Siinä on tarpeeksi potkua, plus 250 heppaa, 3-litrainen bensakone, helmiesvalkoinen väri ja kulutus on kohtuullinen, että sillä vedetään 100 kilometriä työmatkaa. Hetkä ihmeessä, mitä veikkaatte, että mikä auto ja mikä malli on kyseessä. Mut hei, se oli tämmönen setti tällä kertaa ja iskäkää toki kommenttia kanssa, että onks kiva katsoa noita muitakin esejä, mitä mä käyn välillä ottamassa tuolla Vantaalla päin. Ja tosiaan, jos on jotain ehdotusta, minne voisi tulla jotain kuvaamaan, mitä meininkiä jossain muualla on, saa heittää, niin katsotaan, mennäänkö joskus vaikka ottamaankin sieltä jotain. Mutta tää oli tällä kertaa tämmönen setti ja me jatketaan näillä eteenpäin ja ihmetellään, mitä tulemaa tulee. Se on moro!